hei, mun on pakko tehdä comeback, vaikka erottiin. Laulaa Nylon Beat, joka on jo pari kertaa tehnyt pienimuotoisen comebackin. Ja nyt näitä comebackeja on muutenkin sadellut, mikä tietysti aiheuttaa tällaista ihanaa nostalgia-vibaa. Mutta onks niissä kuitenkaan mitään järkeä? Moro! Mä oon Katri, Yle X:n musatoimittaja, ja täällä Yle X Music-kanavalla tulee joka viikko multa video jostain ajankohtaisesta musamaailman aiheesta tai ilmiöstä. Ja tänään mä haluan vähän uppoutua artistien comebackeihin, koska niitä on tänä vuonna tullut ilmiö aika paljon. Monen artistin tai bändin elinkaari voi mennä silleen, että tulee se läpimurto, sitten ollaan pinnalla. Jossain vaiheessa meininki ehkä hiipuu tai tulee mahdollisesti jotain konfliktia, halutaan soolo uralle tai halutaan vaan muutosta ja sitten se touhu lopetetaan. Mut onneksi aina voi tulla takas. Yleensä nämä tauot ja niiltä paluut on ehkä vähän silleen pidempiä ja vähemmän suunniteltuja kuin esimerkiksi Cheekillä. Ja just nyt trendi on ollut se, että Ysärin ja 2000-luvun alun suosikit on ruvennut tulee takas. Onhan se Ysäri ja 2000-luvun alku nyt muutenkin tässä ollut pidemmän aikaa jo tällainen näkyvä trendi. Mä käyn nyt nämä artistit läpi ja siinä sitten vähän samalla huomaa, että kenen comebackista pitää olla eniten innoissaan vai pitääkö mistään olla. Okei, Nylon Beat. Legendaarinen duo, jonka jäsenet on Jonna ja Eerin. Nylon Beat aloitti Ysärillä ja on ollut tunnettu tällaisesta nasaalisoundistaan ja tää värikäs kaksikko lopetti vuonna 2003. Palas 2007 vetämään muutamat keikat ja sit bändi taas kuopattiin. Kumpikin Nylon Beatin jäsenistä on duunannut uraa myös itsenäisesti, Eerin toki isommassa mittakaavassa, koska on nähty esimerkiksi Vain elämää -ohjelmassa ja Idols-tuomarina. Tänä vuonna Nylon Beat teki paluun, joka tosin oli vaan viime kesän Mä haluan olla Nylon -kiertueen mittainen. Ja täytyy vanhana vanina nyt sanoa, että olihan se yksi kesän kohokohdista. Siinä niin huomasi, että laulutaidot esimerkiksi oli kehittynyt, soundit kypsentynyt ja karisma on kertynyt lisää. Kiertueen vikalla keikalla Jonna ja Eerin totesi, että ehkä sitten paluuta joskus taas 10 vuosien jälkeen, eli ehkä ei. Enkä mä tiedä, että pitäisikö Nylon Beatin kuitenkaan edes palata oikeasti mitenkään yhteen tai ruveta esimerkiksi musiikkia levyttää yhdessä. Musta tuntuu, että välillä nostalgia on hyvä jättää arvonsa. Nylon Beatin lisäksi suosittu tyttöbändi Suomessa on tietysti ollut TikTok. TikTokissa erityisen siistiä oli se, että mimmit soitti itse. TikTokin kaikki 6 jäsentä oli Pohjois-Helsingin bändikoulusta ja oli teini-ikäisiä, mikä ehkä monille silleen silloin nuoremmille ja about samanikäisille faneille oli sellainen iso inspiraatio ja että voisi perustaa itsekin bändin. Myös TikTok heitti kesällä nostalgisen kiertueen, joka kuten Nylon Beatillä koostui bändin vanhoista biiseistä. TikTokia mä en itse ehtinyt näkeä kesällä, mutta huhujen mukaan olivat kovassa livekunnossa. Ja selkeästi olivatkin, koska ensi keväällä bändin 20-vuotisjuhlan kunniaksi TikTok heittää Hartwell-keikan. Ja nyt, kun suomalaisten suursuosikki Haloo Helsinki on lopettamassa tai jäämässä tauolle, niin vois kuvitella, että jos TikTok vaikka jotenkin tästä Hartwell-keikasta innostuisi, rupeaisi vähän tekemään ehkä uusiakin kovia biisejä, että he vois ehkä ihan hyvin siitä ottaa tilaa itselleen. No, sit isommin maailmalla on kiinnostanut ja puhuttanut Spice Girlsin paluu. Spice Girls oli aivan överi ilmiö Ysärillä. Spice Girls oli 5-henkinen yhtye, johon kuuluu Mel B, Mel C, Geri, Emma ja Victoria, mut sit kaikille shokkina Geri lähti bändistä. 4-henkisenä Spice Girls ei se vaan sit oikeesti yhtään lähtenyt ja yhden tällaisen kvartettilevyn jälkeen Spicerit lopetti. Ja sen takia mua vähän huolettaa tää Spicereiden comeback-kiertue, koska jos ei se aiemminkaan toiminut 4 hengellä, niin miksi toimisi nytkään? Ja tällä kertaa kun porukasta nimittäin jättäytyy pois Victoria. Joku voisi tähän ehkä sanoa silleen, että no muuten eihän se Victoria ollut mitenkään se niinku paras laulaja tai muutenkaan mielenkiintoinen ja huhujen mukaan hänen mikkikin oli pois päältä välillä. Mutta Victoria Beckham kumminkin on Spice Girlsista se ehkä eniten silleen omilla avuilla, eniten omaa juttuaan tehnyt ja siinä pisimmälle päässyt. Ja jälkeenpäin katseltuna bändistä itse asiassa se kaikista hauskin ja mielenkiintoisin. Väitän, että Spice Girls tarvii 5 jäsentä ja mä toivon, että nyt ei ainakaan mitään uusia biisejä ruveta väsäämään. Mut myös maailman isoin poikabändi on back. Alright! Eli Backstreet Boys. Backstreet Boys on tässä viritellyt paluuta jo jonkin aikaa, julkaissut tämän vuoden aikana myös uutta musaa. Ja nyt on tulossa myös kiertue, joka yltää jopa Suomeen. Kesäkuussa Hartwell-areenalla. Tässä voi ehkä vähän silleen pelätä jotenkin sitä, että onks nää tällaiset poikabändimuovit nyt sit ehkä kuitenkin vähän silleen näiltä ikää kerryttäneiltä jäseniltä enää niin silleen ihastusta herättävää, vai voiko se ehkä kääntyy jotenkin itseään vastaan? Koska kyllä mä ainakin odotan Backstreet Boysilta niin todellakin näkeväni keikalla, vaikka ehkä sellainen kypsempi, aikuismaisempi Backstreet Boys voisikin olla fiksu ja varma veto. Tässä kohtaa täytyy myös itse myöntää, että mä olisin ehkä vähän vielä innoissani enemmän NSYNCin palusta,
koska kyllä se nuudelipää Justin Timberlake vakuutti mut. No sit nyt näiden pop comebackien lisäksi tässä just julkistettiin yksi ehkä vähän yllättävämpi kotimainen paluu, eli Bonfunk MCs. Hip-hop-yhtye Bonfunk MCs oli siinä 2000-luvulla eri puolilla Eurooppaa iso juttu, ja bändin ekasta levystä on ensi vuonna 20 vuotta, eli tässä taas juhlavuoden kunniaksi tai sen varjolla vähän comeback. Bonfunk MCsin heittämällä isoin hitti on Freestyler, joka on ehdoton, sanoisin suomi-klassikko, ja ihana sen takia, että kaikki laulaa sitä aina vähän silleen omilla sanoillaan. Freestyler oli silloin, kun se ilmestyi heti lista ykkösenä 11 eri maassa. Bonfunk MCsin paluu on kieltämättä hauska idea, mutta vähän aluksi silleen ainakin itseä ihmetytti, että miksi? Toisaalta ensi kesänä festarilavoilla ei nähdä esimerkiksi Cheekkiä, Haloo Helsinkiä tai Mikael Gabrielia, eli ehkä koko kansaa ainakin yhdellä hitillä tanssittava tällainen porukka on sillä aika hyvä vaihtoehto. Suomi-rapin pioneeripoppoat Fintelligence ja Kapasiteetti-yksikkö teki paluun keikkalavoille nyt kesällä ja nähtiin festareilla. Ja kummaltakin ryhmältä tuli ulos myös uudet biisit. Vanhat fanit oli superfiiliksissä, mutta ihan sellaista maata järisyttävää haippia ei näiden comebackien kohdalla syntynyt. Comebackeista voi tulla vähän sellainen ristiriitainen fiilis. Toisaalta ihanaa antaa vanhoille faneille mahdollisuus nostalgiseen fiilistelyyn ja sitten taas tuoreille faneille mahdollisuus nähdä se ehkä oma lemppari ekaa kertaa tai ylipäänsä nähdä joku tällainen legendaarisena pidetty bändi. No, toisaalta comebackeista voi tulla aika vahva rahastusfiilis, että nimenomaan halutaan hyödyntää sitä olemassa olevaa fanihaippia ja jotenkin väkisin vääntää jonkinlainen paluu. Eli onks comebackit välttämättä eduksi artistille tai bändille? Jos se tauko on ollut kymmeniä vuosia, niin keikat voi olla aika erilaisia kuin ennen. Ehkä silleen hyvässä, jos bändi onkin parinkymmenen vuoden jälkeen kovemmassa iskussa kuin ikinä, mutta ehkä myös pahassa, jos se vanhan kaivaminen ja jotenkin jonkunlainen pakottaminen on vaan sellainen varjo aiemmista kunnianpäivistä. Eli voiko comeback jopa jollain tapaa pilata jonkun artistin? Jos sä saisit valita ihan kenet tahansa tekee comebackin, kuka se olisi? Kerro mulle kommenteissa. Kiitos ihan super paljon, että tsekkasit tämän videon. Ensi viikolla lisää tätä täältä näin YleX Music -kanavalta. Eli pistähän tilaukseen ja stay tuned.